iloisia siitä, että sä järjestit tämmöiset päivät ja totta kai kauhealla innolla lähdettiin mukaan. Ne, jotka pääsi lähteä, ja tällä hyvä porukka, että pääsi lähteä. Itse asiassa vielä vähän ideoitiin tuolla Paraisilla, kun käytiin, mistä sä et ollut mukana siellä, niin muisteltiin näitä menneitä ja ajattelin tässäkin muistella. Oli kyllä Aapo ymmärsi, tuli tämmöinen kirjoitusvirhe, lausuntavirhe. Niin ajattelin, että muistellaan mekin vähän menneitä. Mä voisin miettiä meidän pitkää taivalta yhdessä. Niin mä varoitettiin tästä, niin mun täytyy kertoa yksi tarina heti alkuun. Meillä oli yksi puheenpitäjä kerran yhdellä golfklubilla Liidingössä. Ja hän loi semmoisen, niin sanoisin, standardin puheenpidolle. Kuinka pitkä puhe saa olla, niin mä päätin, että mä en ihan sitä Porkin standardia noudata nimittäin. Siellä oli kokki viittomassa ovella kädellä. Hei, lopeta. Tarjoilijat, lopeta. Porkki luki lappua ja aina uusi lappu. Puhe kesti. Mutta me tavattiin ensimmäisen kerran 69. Silloin lähdettiin opiskelemaan ja taisi olla ihan eka päivä, kun me kaksistaan niin hyötäydyttiin yhteen. Ja siitä meidän niin yhteiselo tavallaan alkoi. Ohjelmoitiin semmoista nauhatietä. Joo, sitäkin tehtiin ja sitten tähän sanotaan, niin meidän porukka kasvoi sillä lailla, että tämä jengi kun meillä on tässä, niin en tiedä kuinka paljon tämä historiaa tunnetaan, mutta tällähän oli täällä jengi, meitä on 10 henkeä ja sillä on monta eri nimeä, mutta ehkä tämmöinen, tämä rumempaa nimeä, mä sanotaan nyt vaikka Sonnisakki, oli semmoinen siistimpi nimi tälle näin. Niin. Muistatteko mitä siinä Painan selässä? Joo. Joo, Japalta. Täällä ne kirjat. Poikit. Japalta. Tällainen me sitten yhteisiä aikoja vietin. Mulla oli yksi kysymys, kun me tuossa Pennin kanssa muisteltiin silloin, kun me asuttiin jopa Kirkkotiellä Aapon kämpässä. Oltiin vuokralaisena siellä ja aika pitkä aika oltiin yhdessä ja sitten siinä niin muisteltiin mitä kaikkea me touhuttiin siellä. Ja Penni sanoi, että siellä oli yksi ruokalaji, jota hän niin kuin tykkäsi tehdä ja nyt hän testasi, muistaakseni mikä se oli. Ja mä sanoin omani, se Penni ei tarkoittanut sitä. Nyt Aapolta, mikä sulle tulee mieleen? Mikäköhän Penni? Kananmuniin se voisi liittyä. Ei liittynyt. Ei se on se raaka juttu. Se on niin, no taas ihan eri asia. Semmoinen mitä Penni valmisti mielellään ja No sorsii ainakin. No hyvä, se on. Sorsii silloin kun niitä oli. Niin. Joo. Mun arvio oli kuha, mutta niin se oli sorsii. Ja mä tein. Joo. Eli kaikkea me harrastettiin yhdessä, silloin me oltiin tosiaan metsästettiin, kalastettiin, käytiin heinäpellolla töissä ja seivästettiin heiniä ja kaikki muuta opiskeluun nyt jäi. Myytiin kaljaa. Niin. No niin. Kunnostauduttiin kaljamyyjänä ja näin poispäin. Ja itse asiassa me ollaan niin pidetty yhteyttä suht alus vähän tiuhempaa, pikkusen harventunut, mutta ihan niin säännöllisesti. Ihan tähän päivään asti. Siinä mielessä on tosi kiva ystävyyssuhde syntynyt ja samaten tämä muu porukka, joka tässä on sitten niin myöskin ollut mukana siinä tiimissä. Ja nyt että mä tekisin sitä porkkia kuitenkaan, niin mä rupean tässä lopettelemaan pikkuhiljaa. Kun meillä on muistellaan niitä sitten myöhemmin enemmän. Niin, meillä on tässä pieni paketti sulle, joka tavallaan symbolisoi yhtä asiaa. Sä saatat tietää, mikä siellä on, mutta arvailla ehkä kohta. No mä en oo, joo. Mutta sitten kun sä arvaat sen, niin mikä siinä on symboli, niin siinä on semmoinen juttu, että se minkä sä aloitat, älä jätä sitä kesken. Tai sitä ei voi oikeastaan jättääkään tuossa kesken. Sitten sä voit päättää, mitä se on. Sitten enää arvaa. Ei muuta kuin oikein paljon onnea ja me ei edelleenkään halata tätä. Ei me ei halata. Oikein paljon. Näitä voidaan Tervetuloa. Mitä piti? 1, 2, 3. Yes! Yes! Tervetuloa. Onneksi olkoon. Hoitele sitä hyvin ja käyttele sitä täällä. Huomaat, miten